oon tulossa Joensuun musiikki-juhlille soittamaan suomalaisen säveltäjä Cecilia Damströmin koko julkaistun pianotuotannon. Mun mielestä parasta tässä ohjelmassa on se, että se on niin monipuolinen, että siinä on vähän niin kuin kaikille jotain, se on vähän niin kuin semmoinen uutislehti, jota lukisi. Että siinä otetaan kantaa esimerkiksi ilmastonmuutokseen ja puhutaan siitä, millaisia unia me nähdään, mutta samalla me myös puhutaan, että millainen sää on tänään tai aika huono sää. Ehkä se olisi parempi. Toivottavasti tulet konserttiin ja nauttimaan.